Kylläpäs sä hienosti kiipesit. Oi, ku taitava olit. Hei sisko ja sen veli. Velikö huomas? Ja sisko kans. Mutta kukas tuolla leikkii? On se hyvä, kun yhdestä huiskusta saa noin paljon hauskaa. Ihan sama kummassa päässä leikki. Aina löytyy tekemistä. Hei Minttu, mitä sä teet? Minttu, mitä sä touhaat? Ei se ole lelu. Minttu! Minttu. Mitä poika? Et kai sä syöt niitä hapsuja? Ei hapsuja saa syödä.